Ei voi olla. Tässäkin on vilikkoneesta. Mutta vähissä. Tää on vähissä. Mahtaa tulla yhtäkkiä reikä kun porraa ja heti katon lähti vetämään tonne vinnaan. Ui. Mihin tuute? No, kokeillaan porata nämä. Aurinkoista päivää. Tänään olisi Mersun remonttia. Yllätys, pyllätys. Mutta siinä tosiaan moottori... Mitä se sinä teet siinä? Nyt rauhoituu. Vaihteiston tukikumin vaihto olisi. Täristää hirveästi. Tuntuu ihan sillä pirtissä, kun painelee kaasua, semmonen turina ja tärinä. Varmaan moottorin kumityynytkin on huonot, mutta vaihdetaan tämä nyt alakkuun ja katsotaan mitä se tekee. Niin otetaan tuossa vähän tuntumaan, minkälainen tärinä sitä tulee. Ja renkkat piti vaihtaa, eikö mitään? Eli laittaa kitkarenkkat, nuo nastarenkkat on niin huonot, niin vaihdetaan ne. Joo, tämä tosiaan on tehnyt semmoista, että kun tarpeeksi kovat kierrokset tulee, niin tulee semmonen turina. Ja se ottaa semmosen paikallaan, se tekee kun kaasua polokkee, niin paikallaan tulee kans tärinä. Jospa se tuolla kumityynyllä ainakin vähän helpottaisi. Joo, sehän remontti alkaa tietenkin huhtasulla, kun eihän tuommosia sontapyörin kehtaa vaihtaa. Onko siellä nestettä? Vilikkoneesta. Ei voi olla. Tässäkin on vilikkoneesta. Mutta vähissä. Tää on vähissä. Mutta joo, pikku huhtasu tähän, niin kehtaa ruveta renkulin vaihtoon sitten. Nämä etuiset on jo ihan roskis tavaraa, niin joutta jo vaihtaa ja hirvu kova ääniset. Otettapa siitä ja... Mikä se tällä nyt on hätään? Mikä siihen tuli? No niin. Auto on nyt kevyt huuhtaisu, on niin kurakeli, että ei kannata ruveta enempää pyyhkimään sitä pikkuhuuhteluja. Nyt kuivattaa lattia ja ruvetaan hommiin. En tiedä saanko kuulumaan tähän videolle, mutta tuosta kun yli 3 tonnin menee kierrokset, niin ihan tuntuu tänne keskikonsoliin semmonen täriin. Niin vaihteiston tukikumi todennäköisesti. Ja sitten en tiedä kuuletteko tuo alipainepumppu on ruvennut ääntämään. Niin polkasta jarrua tuosta niin ja löysättää niin hirveen akusta. Otetaan kierroksille, että se häviää. Mitä toi jää korisemaan? Niin alipumpun vaihtoihin oisi. Katsotaan mihin se aika riittää tänään. Kyllähän mulla olisi pumppukin tuolla kun vaihtais hyvää vähän käytetty. Niin. Mutta katsotaanpa mihinkä me tänäänkin riittää. Joo. Täälläpä niitä olisi rattaita. Tämä on vähän renkkana tämä kontti. Se pitää ennen... Oho. Nui. Tippuuko? Ei tipu. Pitäis kaasujouset vaihtaa tänne, niin saisi pelittämään tuon. Tosiaan tämmöset vanhat kuluneet kitkat on nämähin, mutta jospa ne olisi vähän hiljaisemmat kuin nuo kuluneet talvirenkkat. Tai nastarenkkat, ei talvirenkkat. Onhan ne kitkarenkkatkin talvirenkkat. Sitten täällä oli tämä kumityyny. Äsken tämä kumityyny vaihtaa ensimmäisenä, niin saa vähän kuivahtaa nuo vanteet tuossa samaan. Ettapa auto ilmaa. Joo, öljyvuotohi on nyt muuten loppunut. En kuvannut enää sitä videoa. Tuolla on tuo jalan alla tuo alumiinikäikele. Niin siellä päässä on semmonen muovilätkä, niin sen takkaa vuosi. Eli jos vuottaa öljyä, niin suosiolla ostakaa koko jalaka, missä tulee tämä ja sitten se alumiinikäikele, koska se osa tulee siinä mikä tässäkin vuoti, niin tulee mukaan. No nyt on tosiaan niin kuiva konetila. Niin en kehannut siitä tehdä videoa. Tästä öljyvuojosta tehty jo niin paljon videoita, että eiköhän ne ole kaikki jo kyllästynyt öljyvuottoihin. Mutta joo, nyt on kyllä kuivan näköinen kun katsoo tuonne kolosta.
Joo, eli tuossa vaihelaatikon perässähän se on tuossa. Tuossa tuo tukikumi ja se on mennyt väljäksi. Pohjamuovi irti ja mitä siitä sitten. Nyt tämän näköinen käikäle. 2 pultilla tulee tähän. Hetkonen, onko tämä nyt oikein? Voi perse. En tiedä. Saattaa se olla. 2 pultilla tulee tuonne näin. Pitää varmaan ottaa tämä rauta pois. Sitten tuolta nuo pultit, niin se laskeutuu alaspäin ja sitten se saapi sitä vaihdettua. Eiks je? Hirveän kova ääni. Hirveä kova. Ei se sovi. Sopii se. Ei se sovi. Ai. Oho. Semmonen kalikka. Kalikka lähti sieltä. Mitä seuraavaksi? Nämä boltit täältä. Noin. Tipahtakohan tuo koko roska päälle. Pitäisikö hakea vaihelaatikko tunkki? Katsotaan. Tilattaa vaihelaatikko tunkki vielä tuohon, että se ei rymähä päälle koko reteen. Siitähän se näkyy nuo 2 pulttia tuossa. Pitäisikö ne ottaa ensin irti, niin tämä lähtee sitten tästä pois. Jatkoa. Tarvittaa hauskaa jatkoa tuo. Noin. Noniin. Sanoppa, että tänne ei sovi sitten, kun on pakopiippu. Justi se. Oi. Hirveesti hiekka. Hän on tässä. Joo, kyllähän se voisi sanoa, että on siinä painoa maannut, kun katsoo. Tämä on täällä ihan pohjassa. Nyt kun sillä kiihytettä, niin se hakkaa tänne pohjaa vasti. Paino makkaa tossa. Ja sitten tuli semmonen ongelma, että väärässä kohti reikiä ja yksi puuttuu. Saiskohan tuohon poraattua reijät ja tehtyä kierrettä? Minkälainenhan täällä on tämä rakenne? No miksi ei sais? Onhan ne tässä. Kani. Pitäisikö porata? Minä poraan. Noniin, ruvetaan porata. Joo, tuohon nyt teen vähän merkkiä tästä vanhasta. Tönäärillä mittasin nuo etäisyydet ja tässä on sitten vielä teippi, miten syvä reikä on tuolla, niin samanlainen tehdään. Ottapa kokeilemaan, mitä se tekee. Suunnilleen jos vielä suorassa olisin, niin se on varmaan ihan. Mahtaa tulla yhtä kierroreikä kun porraa ja heti katon lähti vetämään tonne vinnaan. Oi. Niinhän tuote. No, kokeillaan porata nämä. Siihenpä ne tuli reijät. On kyllä kierrot niinku tekijäsäkin, mutta tässä on nyt ensin tämmönen
aloitusterää ja sitten karkenee koko ajan, niin lähettäpä tällä katottaa mitä tämä sanoo. Tällä ei taida paljon tulla mitään tämmöisellä aloitusterällä, mutta rupeisi se menemään. No ei sinne paljon mitään jenkkaa tullut, mutta saa vähän alakuja, niin se helpommin menee sitten tuo karkeampi terä tuonne. Ui. Sitten vaihetta, no niin. Sitten vaihdetaan tuosta karkeammin. Tää on suoraan tämä karkkeen näistä, kun tämä on alumiinia, niin tämä on aika helposti menneet. Joo, hei, osa meillä ollut pylväsporakonen. Se on tuolla toisella puolella. No niin, nytpä siellä olisi jengät ja hyvin pyörii. Tuolta näkyy, jos näkyy. On siellä. Siellä on nyt kierre, niin laitettahan se paikalleen, katsotaan sattuuko ne reijät kohille. On siinä onneksi säätövarraa melko paljon, että pikkutoleranssi ei haittaa, jos se vähän heittää siinä. Joo. Nyt se jännitys tiivistyy. Sattuuko reijät kohille? Kyllä ne niinku siellä päin on, että niinku samalla seinällä. Samalla seinällä ne on. Mennäänkö tuonne? Tuohan oli valmis reikä tuossa, niin sinne ainakin mennöö. No, pikkusen on semmonen, ei ihan ehkä sattunut kohille, mutta no niin. Mene sinne. Niin se pitikin. Ei ihan oo sattunut. Elää oikeesti. Ihan oo sattunut, mutta lähellä se on kuitenkin. Kyllä ei tuu meikäläistä poraria. No sen verran kierrät nämä meikäläisen porraukset, että viissän kun ei rupea porraamaan enempää. Kyllä se sinne menee. Joo. Ei muuta kuin vejellähän kiinni. Todi! Sinne meni kaikki pultit paikalle. Eipä siinä sitten muuta kuin nakauttaa se tuohon kiinni. Sitten jos ne tuli vielä oikealle puolelle, että tämä on oikein päin tämä. On se. Kyllä minä sen 2 kertaa varmistin, että se pitäisi olla. Niin on se silloin. Pikkusen hököille tuonne. Toinen. Noin. Nui ikkisti. Ei muuta kuin kiinni sit vaan. Vettä räikällä niin on varmasti momentissa, että ei mene liian tiukka eikä liian löysä. Noin. Eikö oo jeti? On jetaakka. Siitä pultireijät kohille. Kun ampassee kiinni nekin.
penkille sittenkin. Eikä mennä. Hyvä se on. No niin. Nyt siinä olisi tuokin pelti ja kannake paikallaan. Niin eikä siinä sen kummempia nyt kun nakellaan pohjamuovi paikalle. Ja vaihdellaan sitten ne renkkat. Niin jätetään se alipainepumppu hammaan tulevaisuuteen. Ei ruveta tähän aikaan enää sitä vaihtamaan, kun kello on jo noin paljon. Vaihdellaan sitten, kun seuraavan kerran vaihdellaan. Puhun. Elikkä mehän tarvitaan peräkontista tämä JR-pultin avain, koska siinä on semmoista JR-pultit. Pultit. No tänne varaperäkoteella se piilottanut. Tämmönen avain pitää olla näihin pultteihin. Pistähän paine. Tuo hikipäässä vaihdettu renkkata. Täällä on niin perhanaan kuuma täällä hallissa, että ei oo ihmisen työntekokeli tämmönen. Pistetäänpä nämä paikalle ja että koje ajulle, että pellaako se. Tärisseekö se miten pahasti vielä? No niin, nyt se olisi testi, että eipä tärise enää. Joo, ei tunnu tänne sisälle mitään täriin. Ai että on hyvä. Nyt on mukava ajella. Jospa nuo renkkat olisi vähän hiljaisemmat vielä mitä ne entiset. No niin, nyt on Mersu saatu taas vähän paremmaksi ja aina vähän eteenpäin. Nyt ei tärise. Renkkat on, no ei nyt hyvät, mutta ok kuntoiset. Niin se alipainepumpu jos vielä vaihtaisi jossain vaiheessa ainakin. Ja vaihdelaatikkoöljyt pitäisi vaihtaa ja semmoista. Mutta tilaappa kuule kanava nyt ja tykkää ja hypeitä ja laita joku kommentti, että menikö joku asia vihkoon. Niin nähdäänpä seuraavalla videolla.